Moikka vaan kaikille! Eli mulla on tänään pitkästä aikaa teillä haalintaa. Mulla ei tämän koskaan olla vaatehaalintaa ainakaan suurimmalta osin. Eli tänään tulee sellainen, eli mulla on kaikki vaatteita yhtä tai kahta juttua lukuun ottamatta. Ja mä oon nyt viimeisen kuukauden aikana tilannut nämä vaatteet netistä kaikki. Ja sitten mulla on pari muuta juttua. Eli mennään saman tien asiaan ja mä yritän mennä vähän aikajärjestyksessä. Eli ihan ensimmäisenä, jos olette lukenut blogia, niin olette nähnyt tämän ja olette nähneet tämän parissa videossa vilahtavan, mutta ajattelin mainita. Eli tilasin C-paletin, eli onko se oikein päin? Eli C-paletin. Ja mä tilasin tämän ihan näiltä omilta nettisivuilta. Mistä tuli aika paljon postikuluja, mutta siinä tuli noin magneettitarrat mukana. Ja sitä ei vielä kaikilla nettisivuilla, missä tätä myytiin, niin ei ollut sitä ne ei ollut siinä mukana. Niin siinä mielessä tuli 5 puntaa halvemmaksi. Mutta, eli olen ollut tosi tyytyväinen ja mä tykkäsin tästä leopardiprintistä. Ja tää oli muistaakseni 20 € tienoilla postikuluin. Oliko? Ei, 25 € tienoilla kai postikuluja. Sitten toinen tämmönen ei vaate, niin ostin tällaisen geelikynsi paketin, eli siinä tulee lamppu ja sitten tulee kaikki tarvittavat jutut. Ja tän ostin viime viikolla, voi kauheeta, en muista, se oli jostain isosta elektroniikkakaupasta, en pysty oikeasti muistamaan. Se maksoi pikkasen vailla 100 kai, no euroissa suunnilleen. Ja on ensimmäisen kerran kokeillut ja on ihan tyytyväinen, mulla on tietenkin kynsilakkaa. Mutta tämmönen tulos sille tuli, joten on erittäin tyytyväinen. Ja kyllä tarvii vielä jonkun verran opetella, mutta on tosi tyytyväinen, että mä oon halunnut tosi pitkään jotain tämmöstä kynsijuttua, ja siitä teen varmasti enemmän videota tai arvostelua. Sitten mennään niihin vaatteisiin, eli mä oon tilannut Zalandosta ja Nellystä. Ja Nellystä mä tilasin 2 kertaa, eli laitetaanko vaikka Zalandon ensin, että kun se oli ensimmäinen tilaus ja siellä oli vaan 2 juttua. Eli mä tilasin tämmösen valkoisen T-paidan, ihan tosi perus. Tuollaan tää tänne, siinä on tämmönen yksityiskohta tuossa kaula-aukon ympärillä ja tuommoista pitsiä. Ja sit se on tosi tämmönen rento, löysä T-paita. Mutta ainoa mitä mä en tiennyt, niin tällä, näkyisiköhän tällä, täällä pohjassa on tämmönen kuminauha, missä mä en oikein tykkää. Ja se ei istu niin kaikista kivoiten tuon alhaalla, mutta koska tää yläosa on mun mielestä kiva yksityiskohta, niin se on, voin kuvitella käyttämään sitä esimerkiksi korkeavyötäröisten hameiden kanssa. Ja sitten tää oli alun perin, tää on ollut 17 € ja kruunuissa se on siis ollut 129 €. Tää on onlista. Ei kun tää oli normaali hintainen, mä unohdin, että tää ei ollut alennuksessa. Nämä muut jutut on ollut alennuksessa, mutta tää ei ollut. Siis tää oli 130 € eli 17 €. En ole ihan tyytyväinen tähän, koska se on pikkasen läpikuultava. Ihan pikkasen, ja sitten se ei istu niin kivasti kuin olisin toivonut. Mutta se on 100% puuvillaa, mitä mä yritän katsoa. Mä yritän katsoa nyt aina kun tilaan netistä, niin noita mistä nämä vaatteet on tehty, koska puuvilla kestää paljon paremmin pesuissa. Ja on muuten tietenkin paljon mukavamman tuntunen. Sitten toinen Zalandosta ostettu juttu oli nämä kengät. Eli tämmöiset tosi simppelit. Näissä on, olisiko tämä 5 sentin korko, eli tosi pikkuinen korko. Tämmöiset kivat kesäkiilakorko sandaalit. Ja tämä osa. Tässä on kuminauha, nämä kohdat, eli jos sulla on leveämpi jalka kuin mulla, mitä mä pelkäsin ensin, että tämä kohta olisi liian tiukka, niin se on tosi hyvä, että toi kuminauha niin antaa myöten, joten nämä sopii varmaan tosi monen kokoiselle jalkaan. Ja nämä oli muistaakseni
suunnilleen 180 kruunua, eli olisiko se sitten 130. Olisikohan ne sitten jotain vajaa 25 euroa. Näihin on tosi tyytyväinen. Sitten tilasin Nellistä ekalla kerralla jo kaksi juttua. Ja niistä toinen oli tää Pandeau. Elikkä tämmönen Pandeau-toppi. Ja sit siinä on keskellä tommonen rypytys. Ja, ihan kiva maksu mun muistaakseni 8 euroa suunnilleen, niin halusin kokeilla. Ja sitten samalla kerralla, kun tilasin sen Pandeau, niin olin tilannut sieltä Nellistä niin vajaan 5 euron pinkit tennarit. Ihan perustennarit, koska mulla ei ole yhtikään tennareita oikeastaan. Mutta ne oli lähettänyt mulle väärät, eli ne oli lähettänyt mulle tämmöset kultaklitteriset tennarit, mistä en valita, koska nää on tosi kivat. Ja mulla on 36 jalka, eli pieni jalka, mutta mulla on tää kohta on leveä, joten sen takia mulla joskus ei mahu 36. Nää on mulla jopa ehkä liian, no ei liian isot, nää on pikkasen väljät jopa. Joten jos teillä on leveä jalka, niin nää on ehdottomasti suositeltavia, nää Nellyn, nää tämmöset perus, ihan nellymerkkiset tää tennarit ja tosiaan tosi halvat. Olen iloinen, että ne lähetti noin väärät. Ja sitten päätin tilata vielä toisen kerran Nellyltä, koska niillä oli nyt toi, mikä tää on, mid-season sale, eli keskikauden, tai nämä kaudet vaihtuu, niin talvi, kevät, kesä, nää. Niin niillä on ainakin -50% alet, niin päätin sitten tilata nämä pinkit tennarit, jotka mä siis olin ekalla kerralla tilannut. Mä toivon, että älkää nyt ette saa lähettää vääriä, että kun nyt mä haluan nämä pinkit. Ja nämä on ihan peruspinkit ja niissä on valkoiset noin jo perus 5 eurolla suunnilleen, niin ei voi hirveästi mennä vikaan. Sitten mä tilasin, sitten mä tilasin sillä kertaa myös tämän T-paidan, mun mielestä tosi kiva tämmönen väljemallinen, myös 100% puuvillaa, eli kestää varmaan pesussa hyvin. Ja tää on Hilfiger Denim merkkinen, ja mä tykkään tästä ihan tosi paljon. Ja tää oli mun mielestä aika reilussa alennut, mun mielestä oli 70% alennuksessa. Eli tää maksoi 139 kruunua, eli se on se justiinsa joku 18 euroa. Sitten mulla on kaksi samanlaista, koska mä tykästyin. Eli mä päätin... Nää oli kanssa ainakin 50% alennuksessa. Elikkä nää on tämmöset pitkähihaiset paidat. Ja tää on tämmönen pitkähihainen paikka, mikä on tämmöstä väliä mallia, mut siinä on nää avoimet olkapäät, eli siinä on tämmöset spagetti olkaimet ja sitten ne niinku, että tässä on olkapää ja sitten jatkuu tää hiha. Ainoa mitä mä oletin, mä luulin, että olisi ollut ohutta kangas, mutta tää on aika paksua, eli tää on enemmän niinku hupparityylinen, joten se ei käykään kesällä ihan niin kuin mä ajattelin. Tää oli 74% puuvillaa, eli mä yritin katsoa tosiaan näihin aineksiin kanssa, että mitä ostin. Mut siis, elikkä tää nyt ei millekään lämpimälle kesäpäivälle käy, niin kuin mä ajattelin ekaksi, että se voisi käydä, mutta sanotaanko nyt, kun on vielä viileitä päiviä, niin silloin tää käy mun mielestä oikein hyvin. Ja tää on tosi tämmönen rento, basic, casual paita. Mä sain huulipunan paitaa, voi ihan kaikkeli. Ja tää oli siis 149 kruunua. Ja tää oli mun mielestä kans puoleen hintaan. Sitten, koska mä tykkäsin niin siitä, niin mä päätin ottaa toisessa värissä. Elikkä mä otin tämmöisessä sen saman, täysin saman samassa koossa, niin tämmöisessä, mikä tää on, tummansinisessä neivissä. Ja tykkään niistä tosi paljon. Kuten huomaatte varmaan, niin mä yritän ostaa nyt niinku tämmösiä basic jokapäiväisiä
juttuja, mitä voin käyttää paljon, koska aikaisemmin kun mä shoppailin, niin mä shoppailin aina niinku tosi korkeita korkokenkiä, juhlamekkoja, kaikkea tosi nättiä ja semmoista super ihanaa. Mut sitten ne on tosi kivoja ja mä tykkään niistä vieläkin, mutta niitä tulee käytettyä niin vähän, että sitten niinku normaalin päivinä, niin joskus on sillä että mulla ei mitään kivaa puettavaa, kun sit kun samalla kun on vaikka kuinka monta juhlamekkoa siinä vieressä. Niin sen takia mä oon alkanut panostaa nyt enemmän, että kivoihin basickeihin, niin kun esimerkiksi mun mielestä nää voi olla tosi kivoja, että kun on pikkusen viileitä, niin laittaa nää ja sit laittaa vaikka tosi näyttävän kaulakorun ja pillifarkut, niin sitten on jo tosi kiva asu. Mutta mä päätin kuitenkin yhden vähän ekstran ostaa ja se oli tää high-low mekko, eli siinä on etuosa on lyhyempi kuin takaosa. Ja se on tämmöistä kukkaprinttiä, mikä on tosi in nyt tänä keväällä ja kesällä. Ja se on siis siinä on tämmöiset paksut olkaimet. Sitten se on siis lyhyempi edestä, jos mä yritän näyttää. Lyhyempi edestä kuin takaa. Ja tässä on aika tosi korkea vyötärö. Ja sitten täällä takana on aukko, kyllä. Eli tässä näkyy selkä ja täällä on rypytetty tollain. Ja mulla on tää koossa L. Ja tässä sanotaan, että se olisi koko 40, mutta kannattaa ottaa pienempi koko, koska kyllä mä pystyn käyttämään tätä, mutta on aika väliä. Ja siinä oli kaikki mun nämä ostokset. Anja, tää oli 149 kruunua kanssa. Ja siinä oli siis kaikki mun ostokset tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte ja laittakaa kommentteja, mikä oli teidän lemppari ostos. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!